Moi, tänään me tehdään video. Ja me toi kuvaaja naurattaa, siis se ei halua näkyä, koska se ei saa. Saiko sun nimeä sanoa? Okei. Se ei halua sanoa sen aina meitä. Se ei halua, että me sanotaan sen nimi. Aloitetaan. Mä juon. Joo, ja kaikki näin. Meillä on tällaiset tapit kaikilla. Mitä Kukka sanoi kanalle saunassa? Onko puhelin kotona? Oota. Mietitäänpä. Mitä Kukko sanoi kanalle, joka oli rakastunut? Onko sinulla pihka? Ne on ääniselle. Laita lisää vettä suuhun. Tai molemmat laittakaa. Mä et sen tehdä jotain paljon naurattavampaa. Toi ei naurata yhtään. Okay. Ei niin. Tee jotain liikkeitä tai naurattavaa. Tee minä. Saatko se mennä toisen terastille? Ei vaan pystynyt olla nauramatta. Laita vettä suuhun, Nea. Onks toi jonkun muun terassi? On. Onko? Oh. On, mutta se on satanut, joten ei se näe. Jaata! Ai sinulle se Joo, sitä me naurattiin. Mä oikeesti mitä olen näin. Noniin, ottakaa vettä suuhun. Anna mulle eka. Muistissa meidän pulla otan aina eka. Ota. Viisu juua. Oli pakko sellaista. Älä liikuta tätä kameraa. Okei. Okay. Mitä pappi sanoi puhelimessa? Onko kiva päivä? Oota. Joo. Mitä kana sanoo lehmälle? Onko hauska päivä? Miksi linnut lentää? Ettei niille tule vessähätä. En mä keksi mitään. Tai keksi mitään ilmettä. Mitä lehmä sanoo kukolle? Miten menee? Itsi. Miksi puhelin soi aina? Muuten ei tietäisi kuka soittaa. Miksi aina aikuiset meikkaa? En niistä tule nättejä. Mitä kaunit sanoi Rumille? Miten teille päivä meni? En mä osaa keksiä nyt mitään hyviä enää. Nyt työ sanotte jotain naurettavaa. En mä enää voi sanoa, kun mä en keksi enää.
Me naurataan nyt. Joo. Apua! Pysy paikalla. Käy hakemaan sun puhelin. Äiti sieltä sitä on näytetty jotain. Ei. Apua. Ei jaksa. Näytä. Apua. Auta. Äiti ei haluta. Hajosko se? Ei. Nyt me naurataan taas. Ottakaa vettä suuhunne. Ei näitä muuta naurata. Mitä Kukko sanoi kanalle? Miten menee? Ei keksi mitään. Miksi kaikki ilmeilee? Ennen näyttää tyhmemmältä. En mä keksi enää, niin en mä voi ottaa. Tai tehdä. Tää video taisi olla tässä. Ja Älä. Heippa! heippa!